Taarilulta tänään pääomamarkkinapäivä, missä maalaisitte suuntaviivat tuolle strategiakaudelle 26-28. Ennen kuin pureudutaan tuohon uuteen päivitettyyn strategiaan, niin katsotaan vähän taaksepäin tuota vanhaa strategiaa. Mitkä oli sun mielestä ne keskeiset asiat, missä te onnistuitte vanhassa strategiassa? No varmaan niin, jos lähtee purkaamaan eri liiketoiminnoista, niin uusiutuvassa energiassa kuitenkin me ollaan onnistuttu kasvattamaan se Suomen suurin infraan keskittyvä rahasto haastavassa markkinaympäristössä ja siitä huolimatta, vaikkakin me tietysti jäätiin meidän omasta tavoitteesta sen suhteen. Biossa sitten taas me ollaan onnistuttu tekemään se meidän biohiili-investointi nyt, että se on niin kuin ramp-up vaiheessa. Toki siinä on vielä työtä edessä ja investointeja edessä senkin suhteen, mutta kuitenkin joka tapauksessa senkin suhteen me ollaan edetty, kuin myös sen suhteen, että meillä on Kanadassa se kehitysyhtiö, jossa me tarkastellaan sen strategian laajentamista sitten kokonaan uudelle mantereellekin. Ja kiinteistöpuolella niin me kuitenkin onnistuttiin saamaan se Kevan kanssa JV 300 miljoonan osalta, niin kyllä me paljon niin kuin asioita onnistuttiin myös niin kuin tekemään, mutta tietenkin ehkä se kriittisin, sit mistä jäätiin, niin oli sitten se kasvutavoite ja nyt meillä on tietysti sitten päivitetyssäkin strategiassa, niin on sitten tavoitellaan myös niin kuin laaja-alaisemmin sitä kasvua sit tulevaisuuden suhteen. Jes, palataan siihen kohta, mutta aloitetaan uuden strategian perkaaminen siitä teidän arvokkaammasta osasta, eli Garantiasta. Te selkeytitte Garantian roolia entisestä osana konsernia. Aloitatko kertomalla siitä, että mikä se Garantian rooli osana Taaleria on? No siis Garantian rooli, niin Garantialla itsessään on tietysti oma kasvusuunnitelmansa. Sen rooli osana Taaleria on, siinä on niin monta aspektia. Yksi aspekti on se, että se tietysti toimii samalla markkinalla niiden asuntolainatakausten suhteen kuin meidän kiinteistörahastot, jolloin se tiedon jakaminen, markkinaymmärryksen jakaminen, kun toimii samalla markkinalla, niin se tietysti tuottaa lisäarvoa, koska tiedollahan tässä kuitenkin molemmat liiketoiminnot nimenomaan tiedolla ja osaamisellahan ne tekee sen tuottonsa. Mm-hmm. Toinen elementti on sitten se, että kun rahastoja perustetaan, on ne sitten uusia flagship-fundeja tai sitten kokonaan uusia rahastoja, niin Garantian näillä yritysratkaisuilla niin mahdollistetaan sitten parempi likviditeetin hallinta niissä ja sitten tämä on niin suoraan tavallaan siihen liiketoimintaan liittyviä synergioita, mutta sitten jos ajatellaan sen niin omistamista ylipäätään, niin kuten me ollaan nähty nyt isoissa kansainvälisissä pääomasijoittajissa, jotka ovat myös menneet vakuutusliiketoimintaan, niin se yksi kriittinen etu, mikä siitä on, niin on huomattu, että just tämmöisissä syklisissä fundraising, varainkeruuympäristöissä, niin tämmöisen niin vakuutusyhtiön tuottama free floatti niin tasapainottaa sitä niin markkinoiden syklisyyttä ja mahdollistaa sitten kuitenkin sen oman tuottamansa kassavirran avulla sitten sen liiketoiminnan uusien rahastojen ja muiden niin käyntiinlähdön. Et siinä on paljon erilaisia aspekteja, miksi se on olennainen osa meidän tarinaa nyt seuraavalla strategiakaudella. Ja tietyllä tavalla voisi sanoa, että just se Garantian vahva kassavirran generointikyky ja se on semmoinen tietty tuki kautta selkäranka siellä liiketoiminnan alla, millä voidaan rahoittaa muuta. Myös sateisina päivinä niin pärjätään ihan hyvin. Just näin. Sitten Garantian strategia. Vakuutus teknisen tuloksen kasvua niin yli 10% vuodessa tavoittelette. Totta kai niin kuin markkinan veto auttaa siinä, mitä muita komponentteja silloin, millä Garantia saadaan takaisin tuommoiseen noinkin reippaaseen tuloskasvuun? No kuten sanottu, ja kun me tiedetään, että valtaosa siitä on tällä hetkellä liittyy asuntolainatakauksiin, niin tietysti kun oletus on varmasti monilla, että jonkinlainen toipuminen meillä nyt lähtee Suomessa liikkeelle tämän asuntomarkkinan suhteen, niin se on yksi komponentti siinä. Toinen on sitten se, että kyllä me nähdään siellä yrityslainatakauspuolella myös merkittäviä mahdollisuuksia uusien pankkikumppanuuksien, uusien asiakkuuksien kautta
ihan vaan sillä perinteisellä työllä, että me lisätään sen tuotteen tunnettavuutta ja kerrotaan asiakkaille sen niin kuin tavallaan eduista ja mahdollisuuksista, jota se nyt sitten tässä tapauksessa niin pankille tarjoaa. Ja sitten se kolmantena sitten se tietynlainen optio, mikä meillä on auki. Meillä ei ole mitään pakkoa siihen, mutta meillä on optio auki sille kansainvälistymiselle, että me koko ajan katsotaan tiettyjä kansainvälisiä niin kuin toisaalta tavallaan vakuutusmarkkinoita, mutta sitten toisaalta myös näissä nykyisissä tuotteissa niin näitä meidän niin kuin lähialueita. Ja se on luonnollinen osa oikeastaan meidän kaikkia liiketoimintoja, että me katsotaan niitä, vaikkei se nyt mikään strateginen keihääkärki itsessään ole. Siihen liittyen pääomarahastoissa sanoitte, ainakin itselle oli vähän yllärinä, että kerroitte, että harkitsette uuden omaisuusluokan tai mahdollisesti uusien omaisuusluokkien tuomista mukaan tähän teidän nykyisen 3 tuotekategorian rinnalle, niin käytännössähän tämä ilmeisesti tarkoittaisi yrityskauppoja tuolla sektorilla, koska se nollista rämpääminen on kuitenkin hyvinkin hidasta sitten. Se voi olla yrityskauppoja, se voi olla myös orgaanisia, että joo, toki orgaanisesta tekeminen on niin kuin hidasta aina, mutta siis kyllä me nähdään myös, että niin orgaaninen vaihtoehto on hyvinkin mahdollista, että se sitten totta kai edellyttää monesti tiimin rekryymistä, mutta meidän mittakaavassa niin kuitenkin kohtuullisella aikajänteellä voi saada merkittäviäkin tuloksia onnistuessaan. Totta kai epävarmuuksia on ja epävarmuuksia on molemmissa yrityskaupoissa ja orgaanisessakin, mutta kyllä orgaanikin on ihan olennainen osa sitä. Pääomaluokkien suhteen te väläytitte tuossa, että tutkitte muun muassa näitä vaihtoehtoja. Siellä oli useampia pääomaluokkia mainittu. Eli ilmeisesti niin kuin, voisi sanoa, että suhteellisen opportunisesti tämänkin suhteen menee. No ei ehkä opportunistinen on ehkä vähän voimakas sana siihen, että enemmänkin niin, että me katsotaan monesti niin kuin tavallaan ensisijaisesti sen tyyppisiä omaisuusluokkia tällä hetkellä, missä me nähdään, että on jonkinlainen tavallaan uusi kulma, joka me voidaan tuoda markkinaan liittyen näihin meidän niin kuin tällä hetkellä näihin olemassa oleviin liiketoimintoihin. Ja noin, mitä tuossa nyt käytettiin niin kuin esimerkkinä, niin niissä on identifioitu sellaisia mahdollisuuksia, että tavallaan onnistuessaan niin me löydetään sieltä semmoisia uniikkeja kombinaatioita, joita markkinoilla ei ole, koska totta kai meidän ei kannata kopioida muita, vaan kun me ollaan tämmöinen erikoistunut asset manageri, niin meidän pitää löytää se mikä tarjoaa sitten meidän asiakkaille jonkinnäköisiä uniikkeja mahdollisuuksia ja tuotteita. Mainitsit tuon tiimin. Tässä bisneksessä tiimi on totta kai kaikki kaikessa. Kyllä. Jos mietitään, että te lähtisitte hakemaan uutta tiimiä joko orgaanisesti tai sitten epäorgaanisesti, niin mikä on se juttu, mitä Taaleri tuo pöytään? Miksi tiimi haluaisi liittyä Taaleriin? Just mikä on se, niin kuin se hyöty sille tiimille olla osana teitä? No tietysti ne on aina osittain myös niin kuin henkilökohtaisia syitä ja ihmisillä voi olla työntäviä tekijöitä, ihmisillä voi olla niin kuin vetäviä tekijöitä. Luontaisesti, kun sä tuut tämmöiseen niin kuin uuteen ympäristöön, niin sä pääset tekemään sitä sun omaa juttuus. Ja sulla on niin kuin tavallaan avoin ympäristö, mutta totta kai meillä on yhtiönä, niin meillä on mahdollisuus tietysti hoitaa kaikki se back office-tyyppinen työ. Me panostetaan nyt entistä enemmän meidän suoraan varainhankintaan, erityisesti Suomessa, jos meillä tulee tiimejä, jotka keskittyy Suomen tyyppisiin rahastoihin. Ja totta kai meillä on kaikki muut konsernipalvelut ja ison yhtiön ja edut ja brändi, joka resonoi suomalaisissa asiakkaissa ja on aika vahva täällä Suomessa. Että siinä on sekä yksilökohtaisia tekijöitä että sille sit suoraan niin kuin tiimille tarjolla olevia niin mahdollisuuksia, jota me sitten pystytään tarjoamaan. Mainitsit tuon myynnin jo pariin kertaan. Yksi, mikä oli just viime strategiakaudella, niin se teidän kasvu ei ollut se, mitä te tavoittelitte. Ja siinä totta kai se teidän uusi myynti ei ollut lopulta se, mitä te tavoittelitte. Nyt te olette tehnyt myyntimalliin aika paljon muutoksia. Niin mitä te olette nyt tehnyt toisin, jotta sä uskot, että nämä
uuden strategiakauden kasvutavoitteet toteutuu toisin kuin nämä aikaisemmalla strategiakaudella sitten. Toki markkinakin oli edellisellä strategiakaudella vaikea, se on pakko myöntää. Mutta. No siis joo, markkina oli tietysti niin kuin vaikea ja oli erilainen. Me ei tietysti kukaan ei tiedä, että mitä se tuleva markkina on, mutta siis totta kai se, että se mitä me koettiin tuossa, kun me tehtiin nyt tätä strategiapäivitysprosessia, että meidän tyyppisellä toimijalla, joka tuottaa markkinoille tämmöisiin kapeeseen alueeseen erikoistuneita rahastoja, niin on ensisijaisen tärkeää, että me päästään suoraan selittämään sen rahaston strategia, se markkinatilanne, missä me toimitaan, niin suoraan niille meidän asiakkaille. Ja siksi me tehtiin se päätös ja me ollaan saatu siitä palautetta markkinoilta, ja oikeastaan se koko ajattelu tai tämä päätös myös osittain lähti sieltä markkinoilta ja meidän niin kuin asiakkaiden pyynnöstä, että he haluaa päästä paremmin ja suoraan kontaktiin tämän kanssa, niin se on yksi, mikä me uskotaan, että vaikuttaa siihen, että me pystytään paremmin toteuttaa näitä, mutta totta kai ollaan myös rekrytoitu uusia ihmisiä, meillä on uusi johtamismalli, joiden me uskotaan, että ja nähdään jo nyt merkkejä, että erilaisia muutoksen läpiajamiskyky on jo parantunut tässä viimeisen puolen vuoden aikana. Just näin, eli hyvinkin monen tekijän summa. Kyllä. Uusiutuvassa energiassa. Siinä te nyt virallisesti kerroitte, ei toki ollut mikään suuri yllätys, mutta että tämä uusin nelosrahasto näkee päivänvalon todennäköisesti ensi vuonna ja yli 800 miljoonaa lähdette tavoittelemaan siinä. Se on, jos pitäisi ainakin omissa papereissa nimetä yksi semmoinen asia, mikä ratkaisee teidän strategioiden menestystä tosi paljon, se on käytännössä toi. Jos se tulee tuossa mittakaavassa, niin se teidän skaalautuu todella voimakkaasti toi liiketoiminta siellä. Niin mistä lähtökohdista sun mielestä te lähdette keräämään hyvinkin kunnianhimosta 800 miljoonaa? Miten luottavainen sä oot tuohon 800 miljoonan tasoon? No hyvistä lähtökohdista siinä mielessä, että nyt tämä uusi rahasto niin on merkittävästi isompi kuin edellinen rahasto. Ja meillä on tietysti aina tämmöisiä soft indication-tyyppisiä keskusteluita asiakkaiden kanssa, mutta meillä on asiakkailta niin vahva luotto ja vahva signaali, että he ovat valmiita tulemaan mukaan seuraavaan rahastoon ja mahdollisesti myös kasvattamaan omaa osuuttaan. Eihän niitä tietenkään mustaa valkoisella missään ole, mutta siinä mielessä niin hyvinkin luottavaisin mielin lähdetään. Ja se ei ole kuitenkaan suhteessa tuohon meidän nyt uusimpaan rahastoon, niin se ei ole kuitenkaan mikään mahdottoman iso kasvu, vaan se on ihan linjassa niiden edellisten rahastojen kasvutavoitteisiin ja prosentteihin, mitä me ollaan onnistuttu tekemään. Kyllä. Sitten taseeseen. Teillä oli aikaisemman strategian yhtenä kulmakivenä nämä bioteollisuusinvestoinnit. Teillä oli 100 miljoonan tavoite sijoittaa bioteollisuuteen, mutta te niitä bioteollisuusinvestointeja jonkin verran silloin teitte ennen kaikkea tämän Kanadan ja Fintoilin puitteissa, mutta mittakaava jää kuitenkin niin kuin, jäi merkittävästi siitä. Ja nyt sitten te poistitte tämän bioteollisuusmaininnan ja te poistitte tämän 100 miljoonan tämän sitoutumistavoitteen, mutta samaan aikaan te sanoitte, että te haluatte olla aktiivisia sijoittajia kuitenkin edelleen, niin avaako vähän tätä teidän päivitettyä sijoitusstrategiaa, mitä te haluatte siellä tehdä oman salkun puitteissa? Joo, eli no siinä on oikeastaan kaksi niin kuin ulottuvuutta. Ensimmäinen ulottuvuus on se, että me nähdään meidän nykyisessä portfoliossa ja meidän nykyisessä salkussa erilaisia mahdollisuuksia, joita me tutkitaan aktiivisesti. Johtaako ne sitten päätökseen, niin se tietysti sitten aika näyttää ja siitä sitten infotaan. Mutta sen lisäksi me katsotaan myös uusia mahdollisuuksia. Ja uusissa mahdollisuuksissa niin me sanottiin, että me laitetaan tämmöinen tavallaan kassavirran generointikyky siinä investointiin liittyen niin kuin vähän enemmän etusijalle kuin niin kuin aiemmin. Ja me toisaalta sanottiin myös, että me ollaan sektoririippumattomia. Eli se ei tarkoita, että me ei tehtäisi niin kuin bioteollisuusinvestointeja, me voidaan tehdä niitä, koska kuitenkin se yksi driveri siellä koko ajattelussa on, että meillä pitää olla jotakin muutakin tuotavaa sinne kuin paksu lompakko.
Eli silloin se käytännössä tarkoittaa, että joko meillä tai meidän kumppaneilla pitää olla jotain osaamista, jolla me luodaan siinä kohteessa arvoa meidän asiakkaille ja tietysti myös meille itsellemme ja meidän niin kuin osakkeenomistajille. Eli siellä on edelleen bioteollisuus, mutta me ei pakoteta itseemme investoimaan ja deployaamaan sitä pääomaa nimenomaan bioteollisuusinvestointeihin. Eli tässä on jossain määrinhän tässä on paluuta vanhaan, milloin Taalerilla on ollut tämmöinen laajempi sijoitusmandaatti myös. Varmaan näin. En ole tietysti ollut niin sanotusti vanhaan aikaan. Sä olet seurannut 12 vuotta vai mitä Taalerin tarinaa, mutta varmaan jo osittain siinä on sukulaisuutta siihen, mutta sit kuitenkin niin, että ehkä mä korostan sitä, että me nähdään mahdollisuuksia siinä nykyisessä portfoliossa ja uusien suhteen, niin me priorisoidaan sitä kassavertaa. Teillä on tällä hetkellä se salkun koko noin 50 miljoonaa. Samaan aikaan, että me tiedetään, että teille lähivuosina pitäisi tulla ihan merkittävästi myös pääomaa sisään. Esimerkiksi kun nämä tuulirahastojen tuottopalkkiot kotiutuu sieltä saamisista ja näin ja tiettyjä exittejä tapahtuu, niin miten sä ajattelet tuosta salkun koosta? Se ei varmaan ollut sattumaa, että teetitte sen tarkan tavoitteen sieltä veke, mutta mikä on, niin kuin, mitä sijoittajien pitäisi ajatella? Onko tämä 50 hyvä työluku siinä vai? No, ja taas jos ajatellaan näitä me kolme liiketoimintoa, niin Garantia. Meillä on Garantiassa niin kuin, vahva tase, joka mahdollistaa sen kasvupyrkimykset. Ja toisaalta sitten sieltä riittää myös sitten jaettavaksi kassavertaa myös muihin niin kuin kasvutavoitteisiin. Mutta sitten se, että miten se sitten allokoituu toisaalta tämän kehityspääoman tai development capitalin ja toisaalta uusien rahastojen välillä, niin se me jätettiin tietyllä tavalla niin kuin auki, koska me ei haluta lukkiutua sen kanssa, koska viitaten sun aiempaan kysymykseen, niin sehän riippuu paljolti siitä, että lähdetäänkö me orgaanisesti perustamaan jotain uutta fundistrategiaa, jolloin tyypillisesti ensivaiheessa sä joudut laittamaan aika paljon omaa pääomaa sinne kiinni, että sijoittajat myös uskoo siihen strategiaan ja haluaa lähteä mukaan. Tai vastaavasti, jos tehdään yrityskauppoja, niin totta kai se vaatii myös pääomaa. Et se on, kuten me sanottiin, niin se on enemmänkin se development capital, semmoinen opportunistinen työkalu ja pääoman allokaatio, vehikkeli meille, jonka kautta me pystytään sitten, kun me tiedetään, että mihin suuntaan me lähdetään näiden rahastojen kanssa menemään, niin sitä loppuu sitten optimaalisesti kassavertaa niin käyttämään, kun ja jos me löydetään sitten hyviä käyttökohteita sillä. Ja tehän sanoitte tuolla kalvoilla jo, että tavoite on totta kai niin kuin tukea sitä konsernin yli 15% oman pääoman tuottotavoitetta, eli kun tiedetään, että Garantia on sen alla, niin se tarkoittaa, että tavoitellaan siellä niin kuin plus 15% oman pääoman tuottoa ja sitten näillä sijoituksilla ja sinänsä tuotto edellä mennään. Kyllä, juuri näin. Yrityskaupat. Se oli myös omana tämmöisenä strategisena bullet pointtina siellä teidän kalvolla ja tiedotteessa. Ollaan käsitelty jo se, että pääomarahastoja voisi laajentaa yrityskaupoilla. Onko jotain muita vaihtoehtoja, mihin yrityskauppoja, mitä voidaan tehdä? No kyllä yksi on, on muitakin vaihtoehtoja, että me voidaan jollain tavalla partneroitua esimerkiksi jakeluketjussa. Me voidaan jollain tavalla katsoa maantieteellistä laajentumista ja me voidaan jopa soveltuvin osin niin katsoa Garantian tuoteportfolion tai maantieteen laajentumista. Mutta se, että tapahtuuko näistä joku, niin niitä me ei tietenkään niin sanotusti budjetoida tai ne ei ole suunnitelmassa. Että itsellä kun on 20 vuotta ollut yrityskauppoja kanssa enemmän ja vähemmän koko työuransa tekemisissä, niin aina tietää, tai sen on oppinut, että sä tarvit ostajan ja myyjän, että se yrityskauppa toteutuu, että sitä ei oikein budjettiin ja Exceliin voi kannata laittaa, vaan siihen tarvitaan molemmat sitten tanssimaan sitä tangoa ja se arvonluonti tehdään sitten kuitenkin siinä integraatiossa ja siinä integraatiovaiheessa. Kyllä, mutta tosiaan siinäkin on niin kuin monta väylää mahdollisesti auki. Kyllä. Sitten se pääomien toinen käyttöpuoli, voitonjako. Teillä on voitonjakotavoite se vähintään 50% tuloksesta, mutta te ette tällä strategiakaudella nyt maininnut mitään
mahdollisesti ylimääräisistä voitonjaoista. Me edelleen tiedetään, että teillä on iso tase ja teille tulee, ainakin näin markkinaennusteella, niin teille tulee sinne ihan merkittävästi lisää pääomaa myös. Niin mitä sijoittajan pitäisi ajatella teidän voitonjaosta ja mahdollisesta tästä niin kuin pääoman käytöstä osana voitonjakoa? Olette aikaisemmin ollut kuitenkin viime vuosina, olette jakanut näitä ihan reippaitakin lisäosinkoja, toki liittyen pääosin tähän varainhoidon myyntiin silloin. Joo, kyllä. Meillä on nyt siis operatiivisena johtona, niin meillä on siis mandaatti ja toisaalta myös meidän tavoite on nyt, mitä me luotiin, niin on kasvuun liittyvä strategia. Sitten se, että kuinka hyvin me onnistutaan sen toteuttamisessa ja sitten se, että mitä se vaikuttaa sitten toisaalta osinkoon, niin sehän on sitten tietyllä tavalla niin kuin hallituksen käsissä, joka sitten esittää yhtiökokoukselle sitä lopullista osingonjakokykyä. Et toimivan johdon edustajana niin mun tehtävä on vaan mahdollistaa se, että me onnistutaan meidän nyt näissä 3 eri liiketoiminnon kasvattamisessa seuraavan strategiakauden aikana. Just näin, eli pääomat on ensisijaisesti korvamerkitty sinne, ja jos niitä ei sinne syystä toista käytetään, niin sitten katsoo, mitä hallitus tekee käytännössä. Näin se menee. Sitten viimeinen kysymys. Pitkän strategiatyön teitte, ja sen lopputulemana totesitte, että tämä konsernrakenne on omistaja-arvon kannalta tällä hetkellä ainakin optimaalinen. Niin miksi näin? Miksi uskotte, että tämä 3 kuitenkin suht erilaista palasta sijoitussalkku pääomarahaston Garantia on optimaalinen kokonaisuus? Joo, no me sen työn yhteydessä me tietysti me katsottiin aika laajasti, kuten meidän liiketoiminnassa pitää katsoa, niin me katsottiin aika laajasti kansainvälisesti, että miten meidän tyyppiset yhtiöt ovat viime vuosina tehneet strategiansa. Meidän ei tarvitse siinä mielessä nyt niin kuin pyörää keksi uudelleen, vaan sä voit sitten toisaalta katsoa myös sit tuolta kansainvälisestä kentästä niitä esimerkkejä. Ja semmoinen, niin kuin, mitä täältä Suomesta on ehkä vaikea nähdä ja jää vähän niin kuin tavallaan paitsioon, niin semmoinen nouseva trendi on ihan selkeästi ollut, että isot pääomasijoittajat toki ne on nyt taistelee ihan eri liigassa ja sarjassa kuin meidän koko luokan, mutta ne yhä useammin ne katsoo niin kuin vakuutusyhtiöitä ja joko partneroituu niiden kanssa tai omistaa niitä. No sitten me perehdyttiin siihen, että mikä se logiikka siellä on. Huomattiin, että meillä on aika paljon samantyyppistä ajattelua nyt sitten vaikka tämän Garantian suhteen. Sama juttu. Yhä useammat näistä isoista kansainvälisistä pääomasijoittajista niin tekee myös suoria sijoituksia omasta taseestaan nimenomaan tavallaan pontimena oikeastaan se, että se suora sijoitus tuottaa kassavirtaa ikuisesti eikä ole sidottu johonkin fundin niin kuin elinkaaren. Kun me katsottiin niin kuin kansainvälisesti ja kansainvälisiä esimerkkejä, niin me nähtiin, että tässä vaiheessa, kun me tiedetään toisaalta, sit, joka vaikuttaa myös tietysti se, että M&A-markkinahan on viime aikoina ollut tosi heikko, niin me nähtiin, että tässä vaiheessa tämä on se, millä me edetään niin kuin kohti seuraavaa strategiakautta. Ja sitten jos jotain muuta jossain vaiheessa tulee tai nähdään jotain muita mahdollisuuksia, niin totta kai niihin aina, niin kuin Talerin historiassa, värikkäässä historiassa, niin niihin on aina sit mahdollisuus tarttua. Niin, toimitusjohtajan katsauksessahan siinä tiedotteessa, niin siinähän sun viimeinen lause viittasi just tähän, että Taleri on historiassa uudistunut monta kertaa ja tämmöiset on mahdollista myös tulevaisuudessa suunnilleen näin. Juuri näin. Mitään uudistumista ei ole päätetty, mutta se on aina mahdollista. Kiitos Ilkka haastattelusta, ei muuta kuin työn iloa sulle ja tiimille uuden strategian puitteissa. Kiitoksia.